Tervetuloa Naurujooga-ohjaajakoulutukseen. Mä toivotan sut oikein lämpimästi tervetulleeksi tähän naurumankeliin. Ehkä sinustakin leivotaan uusi naurujoogi. Mä valmistuin naurujooga-ohjaajaksi. Uskomatonta, ihan mieletön fiilis. Täällä nyt tuli oikea sertifikaatti. Ja täällä jotenkin oppi vaan nauramaan. Ja vapauttaa oma oleminen. Aivan mahtavaa. Kannattaa oikeesti tulla kokeilemaan ihan itse tätä hommaa. On tosi kiitollinen olo ja tavannut tosi ihania ihmisiä. Tästä on hyvä jatkaa ilolla ja naurulla eteenpäin.